No hei vaan kaikille ja tervetuloa tänne Salus Qualitas Consulting Oyn ja Sote-trainingin sivustoille. Mä ajateltiin tämän mun kollegani Marjut Jokelan kanssa vähän startata eri tavalla tämä 2025 vuosi ja kuvata ja kertoa meidän toiminnasta teille muun muassa tällaisten videoiden avulla. Tullaan paremmin tutummiksi toisillemme. Ja tässä ekassa videossa mä ajattelin kertoa vähän yrityksen taustoista, miksi me ollaan olemassa ja kenelle me palveluita tuotetaan. Ja sitten mä kerron myöskin vähän omista taustoistani, mitä oon tehnyt, mitä teen tällä hetkellä ja mitä toivoisin tekeväni tulevaisuudessa. Vähän tämän tyyppisesti. Mutta tosiaan tämä meidän yritys sai alkuunsa 2013 vuonna, mutta rohkeus lähteä sitten varsinaiseksi yrittäjäksi tuli niin vasta seuraavana vuonna, että oikeastaan 2014 vuonna sitten enempi ja täyspäiväisesti aloin työstämään tätä yritystä, mutta jonkun aikaa ollaan jo oltu olemassa, vaikka jokainen yrittäjä varmasti tunnistaa tämän, kun sanon, että onhan tässä matkassa erinäisiä ylämäkiä ja alamäkiä ollut. Tämä yrittäminen ei ole kyllä helppo homma ensinkään. Helpoksi tämän homman tekeminen, tai oikeastaan ne vaikeudet meidänkin hommassa tuli siitä, että kun me lähdettiin tuommoista ohjelmistoa rakentamaan ja ajateltiin, että se olisi ehkä ennen kaikkea se meidän semmoinen tärkein juttu, että rakennetaan tämmöinen edullinen toiminnanohjausjärjestelmä sote-alan pienille toimijoille, jossa myöskin olisi asiakas- ja potilastietoraportoinnin osuus. Mutta kävi siinä sitten ajan saatossa hyvin selväksi se, että ohjelmistobisnes on raakalaji. Ja se vaatii tosi paljon sitä pääomaa. Ja sitten kun me kuitenkin oltiin meidän toimintaa hajautettu sillä tavalla, että meillä oli myöskin kuitenkin aika alusta pitäen mukana myöskin koulutusta ja neuvontaa, niin havaittiin myöskin se, että ehkä se meidän oma intohimokin oli enempi siellä ihmisten ja yrittäjien, yrityksien, erikokoisten organisaatioiden koulutuksessa ja konsultoinnissa. Eli tosiaan sote-alan pienemmille yrityksille ja yhteisöille me tarjotaan sitten koulutus- ja neuvontapalveluita. Eli näistä syistä sitten me ollaan lähdetty nyt tässä viime vuoden aikana pikkuhiljaa ajamaan alas ohjelmistopuolta ja keskittymään enempi siihen kouluttamiseen ja neuvontaan ja myöskin puhujakeikkoihin. Näistä me tykätään molemmat kollegani Marjutin kanssa. Ja se, mistä me puhutaan, niin me ollaan aika laajalla rintamalla liikkeellä. Ensinnäkin ihan jo siitä syystä, että meillä on karttunut erilaista osaamista työuriemme ja kiinnostuksen kohteidemme myötä. Mutta aika vahvasti tietysti se meidän osaaminen nivoutuu tuonne sote-alan tietojärjestelmien ympärille. Eli puhutaan tietosuojasta, tietoturvasta, sote-alan kulmalla. Eli aina siellä on niin sen perusvaltakunnallisen lainsäädännön lisäksi myöskin ne esimerkit suoraan sieltä arjesta, jotka osuu ja uppoo siihen sote-alan arkeen. Ja tietysti kyberturvallisuus on nyt sitten, puhun tuossa vähän tuonnempana lisää siitä puolesta, koska se on niin se mun henkilökohtainen kiinnostuksen kohde suurin tällä hetkellä. Mutta sitten myöskin kirjaamiseen liittyvät käytännöt, koska nyt tämä markkinamurroksessa on sinne kantapalveluun liittymisen myötä. Sieltä tulee niitä valtakunnallisia yhtenäisiä rakenteita myöskin sosiaalihuollon puolelle, niin kirjaamiseen liittyvät kysymykset myöskin tässä meidän koulutus- ja neuvontarepertuarissa on mukana ollut, kuten myöskin tämä kantapalveluun liittyminen. Ollaan kouluteltu ja neuvottu paljon myöskin yrityksiä ja organisaatioiden tietosuoja vastaavia. Annettu vinkkejä, että miten sitä tietosuoja vastaavan roolia voisi siinä entisestään niin kuin vahvistaa siinä omassa organisaatiossa. Tai vaikkapa, että minkälaista mittaristoa kannattaisi rakentaa tietosuoja- ja tietoturva-asioiden seurantaan. Mutta sitten tietysti laatuun liittyvät näkökulmat
hyvin vahvasti ovat mukana, johtuen pitkälti myöskin minun omasta työurastani. Ja voitaisiin oikeastaan nyt sitten hypätä siihen esittelyyn, että kuka mä olen ja minkälaisella taustalla olen tässä yrityksessä mukana. Eli tosiaan mä oon Ilmosen Heidi, toimin pääkouluttajana ja neuvojana tässä yrityksessä. Ja toki myöskin olen yrityksen toimitusjohtaja. Mutta jotenkin mä oon aina kokenut, että se on semmoinen pakollinen hallinnollinen rooli, että enempi on just kiinnostunut tästä koulutus- ja neuvontapuolesta. Mutta olen tosiaan työurani aloittanut laatujärjestelmien parissa. Ja itse asiassa logistiikka-alalta alkoi tämä mun työurani ja sieltä sitten siirryin ympäristö- ja turvallisuusjärjestelmien seurantaan liittyviin tehtäviin öljyteollisuuden puolelle. Eli siellä sitten sain olla mukana ihan onnettomuustutkintoihin liittyvissä tehtävissä myöskin. Ja se toi semmoista riskien hallintaan liittyvää vahvaa osaamista ja näkemystä, mitä olen onnekseni saanut hyödyntää ihan tähän päivään saakka. Ja oikeastaan tämä on ollut aika pitkä matka, tosiaan 20 vuotta sitten olen aloittanut tämän ammatillisen urani laatuasioiden parista. Ja vasta nyt mä hoksasin tänä vuonna, että ei vitsi, että tästä me tehtiin itse asiassa meidän tuoreen podikin, että riskien hallinta liittyy kaikkeen. Jos se meillä on kunnossa, niin me pystytään taklaamaan aika montakin asiaa siitä meidän yritystoiminnasta tai organisaation toiminnasta. Riskien hallinnan sateenvarjo alle menee niin laatuun, turvallisuuteen, tietosuojaan, kyberturvaan, taloudelliseen vakauteen liittyvät kriittiset näkökulmat, mitä meidän pitää saattaa kuntoon. Tämmöisen valaistumisen tässä koin vuodenvaihteen jälkeen. Mutta joo, tosiaan öljyteollisuudesta hyppäsin sitten tuonne, mihinkäs mä menin? Mun pitää oikein miettiä, että mikä tuli ensin. Joo, kouluun menin töihin, kyllä, mutta sielläkin jatkoin laatujärjestelmien parissa, mutta silloin tuli se viitekehys isomaailmasta vaihtui kaffiin. Ja sieltä sitten pääsin lääkinnällisiä laitteita valmistamaan yritykseen töihin ja sain siellä sitten tehdä laadun lisäksi myöskin ympäristöjärjestelmään liittyviä työtehtäviä, seurantaa, mittaristojen täsmentämistä, poikkeamien seurantaa ja hallintaa, auditointeihin valmistautumista, mutta myöskin toimittaja-auditointeja sitten sain olla mukana tekemässä. Eli puolin ja toisin. Olin auditoitavana ja auditoijana, mikä molemmat roolit ovat kyllä hyvin tämmöisiä mielenkiintoisia. Ne tuo vähän erilaista perspektiiviä asioihin. Ja sieltä sitten itse asiassa aloin opiskelemaan MBA:ksi. Ja sitten opintovapaani aikana pohdin, että mulla olisi ehkä yritystoimintaankin jotain annettavaa, eli silloin aloin pohtimaan kollegani kanssa tätä oman yrityksen starttaamista. Mutta se jäi vielä silleen mietintämyssyn alle ja hyppäsin sitten tämmöiseen määräaikaiseen työtehtävään kuntoutuskeskukseen rakentamaan laatujärjestelmää. Ja kun se määräaikaisuus sitten loppui, oltiin yritys perustettu siinä määräaikaisuuden aikana. Ja kun se loppu hämötti siinä määräaikaisuudessa, niin mä päätin, että mä en hae enää mitään työtä, vaan nyt koetetaan, nyt katsotaan, että onko musta yrittäjäksi ensinkään. Ja tietenkin erinäisten lainojen ja tukirahojen avulla sitten päästiin starttaamaan sitä toimintaa. Ja alkuun, mitä yrityksille aika paljon siinä vaiheessa tein, oli laatukäsikirjoja. Että niitä tehtiin ja me rakennettiin semmoinen omanlainen systeemi nimenomaan sote-alan organisaatioille, että minkälaiselta se sote-alan yritysten ja organisaatioiden laatukäsikirja sitten voisi näyttää.
Ja niitä sitten tehtiin aika paljon. Ja toki tietysti sitten myöskin omavalvontaan liittyvät näkökulmat. Autoin esimerkiksi omavalvontasuunnitelmien rakentamisessa. Erinäisiä erilaisia organisaatioita ja siinä sitten samalla kulki rinnalla tuo oman ohjelmiston kehittäminen ja sitten tietysti lainsäädäntövaatimukset kentällä muuttui ja siihen aikaan tuli tämmöinen omavalvonnan tai tietosuoja- ja tietoturvan omavalvontasuunnitelma. Perehdyin siihen sitten hyvin ja siitä oikeastaan avautui tämä kouluttajan ura. Eli aloin sitten pitämään koulutuksia tietosuoja- ja tietoturvan omavalvontasuunnitelman rakentamisesta. Ja yksi asia johti toiseen tosiaan, että sitten alettiin pitää koulutuksia. Totta kai kun niin sen järjestelmän kauttakin täytyy tutustua varsin hyvin siihen, että mitä niin tietosuoja-lainsäädäntö vaatii meiltä, järjestelmätoimittajilta, toisaalta sitten meidän asiakkailta, mikä on just se sote-alan lainsäädäntö, joka täytyy huomioida tässä toiminnassa suhteessa meidän asiakkaiden asiakkaisiin ja näin päin pois. Niin sitten ryhdyttiin ja tuli työtarjouksia, että hei, haluaisitteko kouluttaa tietosuojasta ja tietoturvasta ja kantapalveluista ja sote-alan tietojärjestelmien vaatimuksista, mitä kannattaa huomioida vaikka kun on hankkimassa sote-alan tietojärjestelmää. Ja näin tämmöistä siihen mukaan sitten tuli ja sitten tuli korona. Toiminta oli tarpeen muuttaa. Sitten otettiin näitä erinäisiä etäpalveluita, webinaarityökaluja, mutta myös lähdettiin verkkokoulutusalustaa rakentamaan silloin. Ja silloin tuli myöskin mukaan meidän tuo aputoiminimi Sote Training. Eli Sote Training-portaalissa nyt sitten meiltä löytyy aika runsaasti koulutuksia, joita nyt koko aika päivitellään ja tulee lisää koulutuksia. Ja mä en silleen hirveästi nyt puhu siitä kirjaamisesta, enkä somesonnasta, enkä mainehaittaa ja tämän kaltaisiin tekijöihin liittyvistä asioista, enkä nuoriin liittyvistä koulutuksista, koska niistä saa Marjut sitten kertoa enempi. Ne on Marjutin niin sitä avainosaamista. Et me ollaan jaettu vähän silleen, että mulla on eikä nämä tietosuoja, tietoturva, kyberturva, laatu, asiat on mulla, mutta toki Marjut niistä kyllä on koulutuksia pitänyt myöskin. Mutta enempi niin kuin mun vastuuta ja sitten Marjut pitää allansa noita kirjaamisasioita ja nuoret somessa, nuoret verkossa ja yrittäjän tämmöistä someturvaa. Se on hänen osaamistansa. Mutta anyhow siis COVID tuli, tämä polveilee tämä tarina, mutta koittakaa kestää. Niin silloin sitten alettiin opettelemaan, että mitä se nyt sitten taas on, että aletaan tekemään verkkokoulutuksia. Ja sekin on tietenkin omanlaisessa oppi ollut. Ja tosi tärkeänä tekijänä tässä meidän toiminnassa on tietysti ollut myös tällaiset erilaiset rahoitetut hankkeet, joissa ollaan päästy toimimaan ihan niin kuin pääkouluttajina tai sitten niin kuin tällaisina konsultteina, neuvojina. Ne on avannut oikeastaan parhaiten sitten sitä tietä sinne sote-alan toimijoihinkin. Ja itse asiassa on tuonut meille aika paljonkin sitten asiakkaita, joiden kanssa tehdään yhä edelleenkin yhteistyötä. Että totta kai me halutaan ja toivotaan, että saadaan sitä pitkää yhteistyötä tehdä asiakkaiden kanssa ja kiitollisia ollaan meidän kaikille asiakkaille, että meidän matkassa he ovat mukana olleet ja mukana pysyneet jo vuosikausia, jos näin voisi sanoa. Mutta sitten tämmöisestä eräästä yhteistyökuviosta sain tiedustelun 2020. Nyt mun täytyy oikein laskea, että mitäs vuotta me eletään. 2 vuoden lopulla. Että on tämmöinen avoin tehtävä ja kannattaisi ehkä hakea siihen ja niin mä hain projektipäälliköksi sote-alan yhteen hankkeeseen tuonne Pohjois-Pohjanmaalle. Ja tulin sitten palkatuksi tällaiseen vuoden mittaiseen hyveen hankkeeseen, jossa
NIHAC kehittämisyhtiönä oli sitten se organisaatio, jonka alla se hanke toteutettiin. Mutta siinä vaiheessa tietysti se alkoi vuonna 2023 ja silloin alkoi myös hyvinvointialueet. Joten vähän oli sitten haasteita, kun oli tätä käynnistymisvaihetta. Ja oikein kukaan ei tiedä, miten se maailma tulee makaamaan, enkä mä tiedä, tietääkö edelleenkään kukaan, miten se maailma tulee makaamaan, mutta oli vähän myllerrystä silloin alkuvaiheessa, jos edelleenkin. Ja mutta hyviä tilaisuuksia saatiin järkättyä, aivan todella arvokasta osaamista sain sen puolesta, että mitä se on niin kuin sitten taas tämä tämmöinen niin sanottu hankebyrokratia, minkälaisia asioita sitten pitää huomioida ja kaikki ohjausryhmätyöskentelyt ynnä muut asiat tuli kyllä hyvin tutuiksi, arvokasta oppia sain sieltä ja niin arvokasta, että sitten taas 2-3 vuoden loppupuolella sain tietooni, että Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa avautuu haku projektipäällikön tehtävään, jossa sitten on taas sote-alalle suunnatusta kyberturvallisuushankkeesta kysymys. Ja hain sitten siihen tehtävään ja pääsin projektipäälliköksi sitten sinne samanlaisella allokaatiolla, mitä itse asiassa tuossa Hyve-hankkeessakin. Eli 80% teen sitä projektia ja 20% olen tässä yrityksessä. Et sen takia, jos joku ihmettelee, että no mitenkäs sitä päivätöissä ollaan ja yrittäjiä ollaan, niin tämä sen mahdollistaa, että ihan luvan kanssa teen yrityksen hommia myöskin, koska en ole täysipäiväisesti töissä. Mutta tosiaan 24 vuoden alusta sitten starttasin projektipäällikönä CyberCare-hankkeessa, jota XAMKki sitten hallinnoi. Ja tosi mielenkiintoisten aiheiden äärellä ollaan, jopa niin mielenkiintoisten aiheiden äärellä, että aloitin sitten vielä kyberturvallisuusinsinööriopinnot, niin ylemmän ammattikorkeakoulun kyberturvallisuusinsinööriopinnot tuossa syksyllä 2024. Eli nyt tässä sitten perehdytään opintojenkin ja sitten ihan käytännön puitteissa, että mitä se kyberturvallisuus oikein on. Ja täytyy sanoa, että paljon siellä kyberturvallisuuspuolella tapahtuu. Että siellä on niissä 2 lainsäädäntöä nyt sitten tullut voimaan jo tietysti Euroopan laajuudella jo 23 vuoden alkupuolella ja nyt sitten sitä kansallista lainsäädäntöä valmistellaan kovaa kyytiä. Ja sieltä tietystikin tulee juurikin tähän riskien hallintaan liittyvää vaatimusta keskeisille ja tärkeille toimijoille, mitä siinä laissa on määritetty. Plus sitten se toimittajaketjun hallinta ja toimittajaketjun näkökulma on tietenkin sellainen siinä laissa, joka hyvin voi tuoda myöskin muille näitä vaatimuksia. Eli jos toimittajana olet alihankintaketjun jäsen ja niin sanottu päämiehesi on NIS2-lainsäädännön piiriin kuuluva tärkeä toimija tai keskeinen toimija, niin sitten tämä lainsäädäntö voi olla semmoinen asia, joka tulee vastaan sitten teidän välisissä sopimuksissa esimerkiksi. Eli kannattaa tutustua, mikä on NIS2-lainsäädäntö. Mekin voidaan auttaa siinä kyllä yrityksenä. Ja sitten tietysti myöskin toinen AI Act-lainsäädäntö, eli tekoälyyn liittyvää säädöstähän tässä myöskin on tulossa, joka kyllä myös vaikuttaa aika moniinkin. Ja sieltäkin tulee sitä koulutusvelvollisuutta, että täytyy niin kuin kouluttaa henkilöstöänsä ymmärtämään tekoälyä, mitä se on, mitä se ei ole. Ja sen niin kuin tämmöistä tietynlaista selkokielistämistä myöskin. Ja toisaalta sitäkin, että on ne yhteiset säännöt siellä paikallisesti, että missä me voidaan vaikka tekoälyä käyttää, missä se ei ole suotavaa. Ja sama niin kuin tuohon NIS2-lainsäädäntöönkin se huomio tärkeää, että siihenkin tämä koulutusvelvollisuus sisältyy myöskin, eli kyberturvallisuuden perusteita on säännöllisesti koulutettava, eli ei riitä, että kerran käydään asiat läpi, vaan säännöllisesti on koulutettava johdolle oma tasonsa ja henkilöstölle oma tasonsa. Ja toisaalta tässä toivoisin, että
Ja siihen EU-tietoisen asetukseen olisi vähän samanmoinen vaatimus aikanaan kirjattu, koska tietosuojakouluttautuminen on saattanut joillakin jäädä sinne 2018 vuoden lainsäädännön voimaantulon tienoille. Jotkut toki ovat säännöllisesti kouluttautuneet näillä töin, mutta semmoinen tietynlainen säännönmukaisuus. Ja toki tietysti varmasti monet ajattelevat, että no sillä ketuhäntä kainalossa, kun se tollaisia puhuu, kun se koulutuksia tarjoaa. Ja totta kai niin kuin toivon kouluttaja, että pääsen kouluttamaan ihmisiä, että sillä tavalla tietysti onkin, mutta koulutustahan voi tehdä myös paikallisesti, eihän sitä ole pakko ostaa välttämättä mistään, vaan voi sen omana tuotantonakin toteuttaa. Mutta tälleen vaan lämpimänä muistutuksena, että muistakaa kouluttautua, muistakaa pysyä juoksussa mukana, vaikka teillä on 1100 asiaa jo ihan lähtökohtaisesti, ymmärrän hyvin kyllä sen kaiken kiireen siellä arjessa, mutta nyt kun on alkuvuosi, niin nyt on hyvä aika myöskin miettiä vähän, että minkälaisia teemoja nostetaan sitten meille koulutuksiin ja mitä tässä maailmassa tapahtuu ympärillä, että mitä kannattaisi siinä koulutussuunnittelussa huomioida. Mutta tällaisella niin kuin hyvin polvelemalla monipuolisella taustalla olen mukana sitten ja osaamistani tarjoamassa teille sote-alan toimijoille. Ottakaa vaan matalalla kynnyksellä yhteyttä, jos yhtään tuntuu siltä, että tuosta voisi ehkä meille apua olla, tuosta ihmisestä, niin ei muuta kuin kysytte vaan reilusti, niin katsotaan, voitaisiko me olla avuksi tai voisinko olla avuksi. Tai Marjut, voisiko Marjut olla avuksi sitten taas, jos vaikkapa kirjaaminen mietityttää. Mutta ei mitään, ollaan yhteyksissä ja seuratkaa meidän kanavia. Tälle tulee paljon myöskin ihan niin sanottua ilmaista tietoa meidän podcastien ja blogikirjoitusten muodossa. Ja pyritään tietenkin jakamaan myöskin viranomaisuutisointia aina silloin, jos siellä semmoista merkittävää oleellista uutisointia tulee eteemme.